No tervepä taas. Tässä kaupungilla oli liikkeellä, niin kävin hakemassa pientä välipalaa ja ajattelin tekasta suositteluvideon. Eli kävin tuosta Heinäpään Iikasta hakemassa tätä valmista rillikylkeä pari palasta ja tosiaan välipalaksi. Toisessa on 200 grammaa ja toisessa 170. Ja minä aukasen tuon toisen, niin maistellaan mille se maistuu ja näin. No, otin tuohon muutaman talouspaperipalasen myöskin ja tämän näköinen palanen, tosiaan tämä päätypala, nämä on hyviä nämä päätypalat, kun tässä on tätä tätä pintaosuutta enemmän kuin semmoisessa, mikä on leikattu näin, missä on vaan niin oikeastaan tämä päälypuoli. Sattui kaksi olemaan noita niin sanottua kantapalasta tai päätypalasta siinä, niin otinpa sitten molemmat. Hyvän näköistä ei ole hirveästi läskiä. Oikeastaan tuolla pikkusen tuolla välissä, mutta muuten on ihan lihaa. Lihaa tämä ja ihan siinä muuta kuin siitä maistellaan. Ja silloin teillä tulee tätä aina käytyä ostamassa. Ja erityisesti tuosta Iikasta. Siitä syystä, että mitä on käynyt, niin siellä on aina tämä on samanlaista. Aina samanmakuista. Siis niin kuin, että ei ole niin kuin joissakin kaupoissa, että vaihtelee se maustejuttu. Niin kuin kerrottain ostin Välivainion K-supermarketista, kun oli tarjouksessa, niin siinä oli joku aivan ihme marinaadi tai joku mauste. Se ei ollut edes hyvänmakuista. Meni vähän niin kuin hukkaan koko homma, kun tuli heti syötyä, mutta ei ole ollut hyvän makuista. Mutta tämä Iikan grillikylki, niin tämä on todella hyvä. Todella hyvä, tässä on hyvää suolaa ja tämä on aina hyvin paistettua. Ja tosiaan nämä päätypalat on parhaita, kun näissä on paistopinta. Onhan tämä vähän hinnakasta. Hinnakasta tuotetta tietenkin oli tämä nytkin 12,90 kiloa, mutta tämä pala oli, tämä on se 200 gramman pala, niin tämähän oli 258, kun tämä oli. Ja tämä toinen palanen on 2,19 €. Että ja tässä ei niinku tässäkään palassa, niin tässähän ei ole luuta ollenkaan, että niissä on, mitkä on keskeltä leikattu ne palat, niin niissä on aina se luukin mukana. Että tästä ei oikeastaan niinku tästä ei jää mitään. Ainoa on nuo jänteet tuolla, mitkä jää syömättä. Mutta täytyy sanoa, että jotka Oulu-seudulla asutte ja Oulussa ja näin ja tykkäätte grillikyleistä, niin ei muuta kuin K-Market Iikasta vaan ostamaan. Suosittelen. On erittäin hyvä. Ja tämähän kun on täyttä lihaa, niin tässä ei kyllä paljon tarvi. Tätä ei kovin paljon tarvi. Sanotaan, että nytkin jos syö nämä, paljonko tää oli. Niin tää oli 200 grammaa ja tuo toinen 170, 370 grammaa lihaa, kun vetää se kerralla naamaan, niin voin sanoa, että hetkeksi aikaa kyllä nälkä kaikkoaa. Ja tosiaan tuli vähän iso palanen otettu. Siitä hyvä, että tämä on aina ollut kyllä saman makuusta. Ei vaihtele tuo maku eikä tuu siinä mielessä pettymyksiä. Ja yleensäkin niinku Iikassa tää grillikylki, niin tää on siitä hyvä. Tässä ei ole hirveitä läskikerrosta, niin kuin joissakin on semmonen
älytön, älytön läskikerros päällä. Tätä on pinna, paistopinna alla heti. Menee hukkaan tavara. Joo, mutta tuota... Eikä tässä sen ihmeempiä lätinöitä, eikä höpinöitä, niin tuota, minä jatkan syömistä ja käykäähän ostaa. Käykäähän ostaa rillikylkeä Iikasta. Tää on todella hyvä. 5/5 niin sanotusti. Mutta niin minä jatkan syömistä ja näin, niin palataanpa me asiaan, kun aihetta ilmenee. Ja nämä kuvat ja nämä tunnelmat. Se on moro.